Siis mulla on edelleenkin lupaa striimata täällä. Ei sulla ole. Onhan mulla. Sulle oli asiakkaiden lupaa. Oikeuteen kun mennään, niin sä tulet häviämään. No vittu vie oikeuteen, saatana, äläkä itki. Joo, sun kävellä ja mä vien oikeuteen sen, että sä uhkailet mua. Sun kannattaa viedä. Jep, se kuuluu onneksi tänne näin. Joo, soittakaa 112. Soittakaa 112. Soittakaa läpäällä. Tai mä puhuin tosta tiskiltä. Olisiko voinut soittaa poliisit tähän? Okei. Okay. Voiko poliisit soittaa? Laito uhkaus. No soitapa poliisi. Joo. Soita tästä minä oon. En oo kuvannut. Te ite tulitte siihen mennessä. Olet kuvannut niitä. Oletko sinun veli vai mikä? Joo on. Se on meikä pappi. Ai se on pappi. Sillä oikeudella kun sinä kuvaat tuo. Eihän sulla Mä kuvaan itseä. Ei sulla ole oikeutta kuvata. Miten niin? Tää on vittu minun työs! No, mutta eikä sä ymmärrä itse. No et sinäkään näköjään. Sen, että sä kuvaat itse. Mä kuvaan itseä koko ajan. Meidän puheita nauhoittaa. Tämä keskustelu jatkuu tässä edelleen samalla. Mutta et sä saa nauhoittaa meidän puheluita. Tai puhumista. Ite. Tulittehan te. Me istuttiin jo. Nurkassa ja kuvaa. Eikö nyt ei Se on fakta. Niinkö? Puhutaan laittomista. Ei vaan ylipäänsä. Hän puhuu niistä. Hakke ne kaksi muutakin. Pojan vai lapsen lapsi? Mikä tuli? Kyllä vain. Muuto episodi juttua. Ei todella. Ja sit se uhkaili vielä tossa vessojen edessä. Joo, minä sanoin sulle vessojen edessä, Jep, kun kuvasit. vittu varmaan uhkailla vittu nuorempia. Miten On ja sulla on kova olla nuorempia, että sä... Luulis, että... Sä saat kuvata meidän äänittää mun Mä en oo vittu kuvannut sua. Miksi? Miten niin nauhoitat? Tää on live-striimi. Tää on live-striimi. Live-stream. Ja sinä nyt puhut sinne niinku minun. Tää on live-striimi. Niin no miksi? Mik? Voi. Anteeksi, että ollaan ehkä näin vanhoja, että me ei ymmärrä. Joo, no tähän on nyt poliisitilattu, niin ne käykää ne keskustelut. Joo. Mulla on ihan sama. No anteeksi, Minä oon ainakaan. Ei se nyt varmaan ole ihan sama, kun tästä tehtiin numero, niin käydään täällä. Joo, mutta anteeksi, eihän tää oo sun vika. Ei ole, ei todella. Sulta pyydän anteeksi, että ei se ole sun vika. Jep, pompulat Ei tulee. ole Käykää ne keskustelut, luvallista kun siihen tulee tehdä viranomainen tuommoista paikalle. baarissa.
Mitä sitten? Sitä tehdään ympäri Suomea. Hei, me tullaan Sitä tehdään ympäri Suomea. niin yksityisistä viettämään. Niin minkä helvetin takia hän saa siellä kuvata itse omaa naamaa ja kuulla Nyt kaikki ota kantaa puheet? tähän ollenkaan. No joo, no Jarmo, ei se ole hänen vika. Ei ole. Just sanoin, että anteeksi, että ei nyt häntä syytetä. Ei, mutta... ei. Minä olen rauhallinen ihminen edelleen. On 57 vuotta. Täällä on syntynyt elämäni. Kyllä mä haluan ravintolassa istua silleen. Jep. Ei minäkin halua. Pöydässä, että kukaan ei nauhoita vittu. Ei kuulu. En mä nauhoita edelleenkään. Tää on live-striimi. No mikä on live? Stream. Eikö sulla ole mikrofoni päällä siinä? On, mutta Noniin. ei oo Nyt nauhoitus. kuuluu kaikki Nauhoitus ja live-striimi on eri asia. Kaikki puheet kuuluu siihen sinun vitun kameraan. Se on ihan vitun. Onko se niin, että tänä päivänä sä saat live-striimiä vittu pitää jossain ravintolassa? Eihän täällä voi vittu enää käydä ravintolassakaan, kun se vittu puhuu mitä vaan, niin joku voi live-striimiä. Ei, Mä lähden varmaan putkaan. Toivottavasti tuo ainakin pian vittuun siltä tuo vehe. Miksi? No sen takia, koska sinä teet väärin tässä. Et sinä voit tulla ravintolaan kuuntelemaan vetää kaikkien ihmisten live-striimiä. Sä voit omassa kotona vetää Vielä siellä Tätä tehdään ympäri Suomea, ympäri maailmaa. Ei tee. Tulkaa tähän vitun. Ei se tule, me odotetaan kyllä. Me odotellaan nyt kun ne tulee. Kun hän on sitä mieltä, hän tekee vaan live-striimiä, niin hän Tätähän tehdään ympäri Suomea. Andy Pyrö tekee Oulussa. kysyy. Sä oot nuorempi kun meni, niin saaks siellä oikeesti tänä päivänä ravintolassa tehdä live-striimiä? En mieti. Eikö se tiedä Andy Pyröä? Eikö se tiedä Andy Pyrö? No niin, no eikö se tee? Vai pitääkö se olla yksityisesti kotona? Saaks sitä Pitääkö tehdä? pyytää lupa? Suomen suurin striimaajakin vittu. Koko ei ole kertaa muilta. Hän ei ole kysynyt keneltäkään No, lupaa. hän nyt niinku Hän tekee tee live-striimiä. live-striimiä koko Sinäkin on aika. muuten sitten noin. Että Täällä on kaikki. muistatko mitä olet sanonut? Joo, mutta minä en osaa sanoa sitten. No miksi Andy Pyrölle ei tuu mitään? Se on Suomen suurin striimaaja. Se oli levillä, missä oli 300 ihmistä ja se kuvasi niitä. Mua ei kiinnosta, mua ei kiinnosta. Voi vittu. Niinkö saatana siskon vittu 5-vuotias lapsi saatana. Ei mua kiinnosta, ei mua kiinnosta. Vittu painukaa vittuun vanhukset saatana. Ei sunkaan voi keskustella, kun sä oot kivikaudella! Turpaki!